näin tuossa semmoisen hienon mainosvideon uudesta teipistä, mikä on just tullut tänne Hollolaan. Ja siellähän se itse pääjehän näköjään onkin tuotteen kimpussa. Niin tere! Minkälaista meillä on tänne Hollolaan saapunut? No meillähän saapui tämmönen ihan uusi Omega Skin-brändi. Tää tulee Belgiasta, eli ihan EUn sisältä. Toimitus on nopeampaa, että sehän on hyvä. Täällä on näköjään ihan kuule asennusohjeistustakin ja vähän kaikkea muutakin touhuu pakettien mukana. Onko tää nyt ensimmäinen rulla, minkä sä niinku aloit? On! Siis justiinsa nappasin auki. Tässä oli kurkkasemassa, että mitähän tää paketti sisältää. Ja tää on aika nätti. Mähän en ymmärrä teipeistä nyt mitään, mutta siihen meidän kilpa-autoon, kun se on tosi monimuotoinen, niin se oli niin kuin sillä semi ohkaista. Kerros vähän siitä, mitä tämä ero on niin kuin siihen meidän kilpa-autoteippiin esimerkiksi. Joo, no siis teidän kilpa-autohan on teipattu myös graffitaipilla. Eli tämän brändin taustalla on iso graffitaippi, erittäin vanha ja myös erittäin tunnettu brändi. Ja sitten siihen on yhdistynyt toinen tunnettu brändi, joka on SOT. Eli siinä on kaksi yhdistynyt yhdeksi ja siitä on nyt sitten luotu tämmöinen Omega Skin. Onko toi nyt niin kuin kallista vai halpaa, kun siinä on kaksi brändiliikettä niin kuin laittaa hynttyt yhteen, niin tuleeko sieltä kallista tavaraa vai halpaa tavaraa vai kenelle tämä on niin suunnattu, että onko tämä kenelle? No siis sehän tässä just onkin hauskaa, että me brändättiin tämä nyt ihan käytännössä Suomeen erilaisella ajatuksella kuin meidän muut. Meidän pääasiallinen toimintatapahan on, että meillä on kuluttajakauppa ja sitten meillä on jälleenmyyjäverkosto ja näin. Mutta nyt me brändättiin tämä niin kuin ammattipuolen tavara kuluttajille sopivin hinnoin. Eli tämä on niinku nyt kaikille samanhintainen tuote, kaikkien saatavilla, ja tämä eroaa tosi isosti niinku jo tunnetuista valukalvoista. Eli valukalvo on käytännössä kaikki korkein kalvoluokka, mitä kalvoissa on, pitkäikäisin, eniten muotoutuva. Pitkäikäisin, mikä tämmöisen kesto sitten niinku on, että millä käyttövuosia? Useita vuosia. Niinku pari, 3 vuotta? Ei, puhutaan niinku lähempänä 10 vuotta, mitä valukalvo on helposti. Tämä on, niinku, on korkein laatuluokka, mitä nyt yliteippausteipeissä tällä hetkellä on. Mites nyt sitten monimuotoiset, miten tätä niinku pystyy venyttää? Tähän sisältää itsessään siis ilmakanavoinnin, joka tarkoittaa sitä, että täällä liimaseoksessa on ilmakanavat, missä ilma kulkee ja sulla ei jää kuplia siinä asennusvaiheessa. Ne on tosi pienet, huomaamattomat, sä et varmaan ehkä saa sitä kameraan, mutta sen ideakin on, että miksi se kanava on toteutettu nyt näissä tämmöisenä mikrokanavana on se, että saadaan pysymään tää kiilto. Eli kanava ei näy sitten läpi sieltä. Ja tosiaan se hienoin juttu, mikä tässä nyt on erona normaaleihin jo tunnettuihin valukalvoihin on se, että tässä on niinku lisälaminointi päällä. Eli tämä on multikerroksinen, monikerroksinen kama. Ja se tekee siitä iskukestävämpää. Esimerkiksi justiinsa Suomessa, kun on haastavat olosuhteet, kiviä, tämmöisiä, moni pelkää nastoja ja muita, niin mitä paksumpi se tavara on, sitä enemmän se suojaa. Okay. Ja tässä on nyt tosiaan ihan ensimmäisenä markkinoilla on lisälaminointi valukalvon päällä. Ja se on niinku makea juttu, että saadaan tämmöinen uusi materiaali sitten meidän hyppysiin. Eli tässä on nyt sitten ensimmäinen tavara, mikä on Suomeen tullut, ja minkälaisia värejä tässä nyt sitten niinku löytyy? Onko sulla jotain värikarttaa? Joo, itse asiassa täältä näin kaivelin äsken myös. Sinne läs vähän noita sivumpaa tuosta noin. Eli tämmöinen samplepuukki löytyy. Täällä on vähän kerrottu tuotteista ja niiden paksuuksista ja muista. Ja vähän väliä on niinku pakko kysyä se, että et nyt on se, että mistä tämmöisiä niin kuin ylipäätään, niin kuin, että mistä näitä sitten saa ostaa? No meidän verkkokaupasta, siis kutsetvinyls.fi. Eli verkkokaupasta löytyy ihan... Kutsetvinylsista löytyy. Kyllä, kutsetvinyls.fi. Niin sieltä löytyy ihan oma sarakkeensa, okay. Omega Skinch. Okay. Ja se tulee niin kuin perjantaina myyntiin? Joo, perjantaina kello 18 mennessä olisi tarkoitus nyt, että täräytetään tämä kaikkien nähtäväksi ja kaikkien saataville. Joo, no katsotaan vähän, mitä sävyä siellä niin kuin on. Että, joo. Et, no ihan nyt ihan ensin, mikä on sun lemppari? No, mä en tiedä itse, mikä siinä oikein on, mutta jotenkin mä digaan tästä violetista. Siis tää violetti on niinku semmonen, mikä... Tää on vähän niinku, onks Midnight Blue? Mikä joo, näitä, joo, mikä siis näitä? Se on suosittu ulkomailla ja tästä kun täräytetään vähän lisävaloa sinne. Täällä on vähän glitteriä sitten. Tässä on, juu. Vähän niin kuin auringonvalossa sitten. Kyllä, kyllä. Ja se taittaa sitä sitten vähän eri sävyihin. Että näissä tämmöisissä mallipaloissahan nämä ei pääse niin oikeuksiinsa, niin. Kun ne on sitten isolla pinnalla ja monimuotoisissa pinnoissa. Eli siinä on nyt tämän hetken noin. Ja sitten täällä on nämä tyylikkäät perusvarmat. Niin
miksi harmaaksi tota sanotaan? Mikä on kanmetalliahan on monesti on tosi suosittua tällä hetkellä, että näitä menee paljon niin sanottuja tämmöisiä fiinejä sävyjä. Tässä on vähän kaikille kaikkea ja tota, on niinkö herrasmiestä ja on vähän nuorempaa ja sitten on tätä ihan perus niinkö mut linjaa. Jos nyt mennään ihan face the fact niin sanotusti, niin paljon tämmönen, paljon tämä rulla kustantaa? No se riippuu nyt pikkasen, että mikä malli näistä sattuu olemaan se mieluisin, mutta... Sanotaanko me joku hintahaitari siihen sitten? No sanotaan hintahaitari, että se on siitä noin 500-700 hujakoilla on niin keskiarvollisesti. Eli sen verran, mitä mä nyt olen itse ymmärtänyt näistä, niin ne on yleensä tonniluokkaa noin. Joo, siis kyllä, niin kuin, että näissä on edukkaampia. Ja se määrä, mitä me tarvitaan yliteippaamiseen. Ja nythän on se huomioitava vielä, että näissä on 20 metriä. Eli monessa on 18 metriä, mitä ne on, ja näissä on nyt 20 metriä. Miten leveä se on toi? Tämä on 1,52 metriä. Eli se on sitä leveämpää vissiin. Tämä on niin kaikki leveintä, mitä tällä hetkellä on markkinoilla niin yliteippausteipeistä. Ja tota, tämä riittää ihan käytännössä kaikkeen alalla, mitä sun tarvii teipätä, niin pystytkö on riittu. Pystytkö sä niin kuin ensikertalaisella sanoa, että ota siitä rullaa ja kokeile? Joo, siis lisälaminointi on justiinsa siinä se juttu, että se ei repee niin herkästi. Kuluttajat kun tekee autotalleissaan tai tämmöisissä, niillä ei välttämättä ne lämmöt ole aina ihan siellä 20 ja sitten se nostaminen kestääks ja repiminen. Kestääks sitä lämpöä? Joo. Ja onko siis, se sitten nimenomaan, että lämpöä sit kans pitää olla sit tietyissä paikoissa, vai miten se niinku menee sitten? Joo, siis kaikessa asennuksessahan suositeltu lämpötila on noin 20. Ihan minimilämpötila on 18. Mutta sitten se, että mihin lämpöä toi niinku itse nuo loppulämmitykset ja tämmöiset, niin itse teippi. Niin joo, siis no, loppulämmöstä puhutaan noin 80 asteesta, että 80-100 asteeseen. On aina semmoinen normaali loppulämpölämpötila. On se merkki. Se saa olla aika kuuma kyllä. Se saa olla. Ihan siis jos puhutaan pintalämmöistä, niin just pystyt kädellä koskee. Mä suosittelen kyllä aloitteleville teippareille ehdottomasti semmoista lasermittaria. Ei maksa kauhean montaa euroa semmoinen homma. Tai että katso sitten, että ei mene ihan hirveästi liikaa tai ei jää vajaaksi. Mutta tämä on helppo asentaa. Hyvä ilmakanava, toimiva ilmakanava. Kaikin puolin järkevän hintainen materiaali ja valukama. Että tässä on kaikki nyt niin kuin yhdessä paketissa. Tämmöistä ei ole aikaisemmin vaan ollut. Mites nyt sitten, että kun tämä on ihan uusi tuote, niin miten takuuasiat sitten tässä, että jos se ei sit niin kuin toimikaan toivotulla tavalla, niin mitä sitten semmoisessa tilanteessa tapahtuu? No siis niin kuin mä sanoin, että taustallahan on niin kuin kaksi erittäin tunnettua tekijää, pitkän linjan tekijää. Ja sitä kautta sitten ollaan EU-kamassa ja me ollaan tässä välissä vielä, mekin ollaan oltu täällä Suomen kamaralla jo pitkälti 10 vuotta, niin takuuthan hoituu meidän kautta, jos tämmöisiä tulisi. Ja kaikki kysymykset, ja jos joku mieltä askarruttaa asennuksessa tai materiaalivalinnassa tästä näin tai muuta, niin aina saa soittaa. Eli meidän asiakaspalvelu mielellään kertoo ja opastaa, että mitä sä tarvit, mitä sun kannattaa tehdä, soveltuuko tää tähän, mieluummin kuin se, että ostetaan ja laitetaan väärää tavaraa väärää paikkaa. Et me halutaan niinku auttaa, että asiakas onnistuu, silloin me onnistutaan. Joo, ja niin kuin nimenomaan terotetaan nyt vähän sitä, että esimerkiksi traktorimönkiä, niin siinä on muovipinnoite, niin tämä ei niin oikein semmoiselle pinnalle sovi. Että siinä taas eri materiaali sitten semmoiselle, eri materiaaleilla on niin kuin eri kyllä, tavalla. Kyllä, kyllä. Mikä se on se materiaali, mihin tämä niinku sopii, onko se niinku maalattu pelti? Kyllä, eli ihan siis rosteri, alumiini, kaikki maalatut pinnat, jos on muovipintakin, jos se on maalattu, soveltuu. Mutta sitten jos puhutaan niinku moottorikelkoista, mönkijöistä, tämmöisistä, missä on niinku rasvanen materiaaliseos, eli raakamuoviseokselta, niin niissä kannattaa olla tosi varovainen, koska ne nostaa sieltä semmoista öljyseosta, että niistä kannattaa kysyä meiltä soveltuvuuksia ja muuta, mutta pääasiallisesti siis autot, veneet, traktorit, moottorit, pyörät, mitä sä nyt keksitkään, vaan missä pinnat on niinku muuta kuin raakamuovia, niin soveltuu ihan vaikka tuohon lattialle teippaatti soveltuu, että ei niinku ihan epoksipinnat, kaikki ei ole mitään, sä voit käyttää vaan mielikuvitusta rajana siinä. Okei, nyt tässä on tämä kalvo, niin saako teet jotain asennustarvikkeet sitten niin ostettua? Joo, siis meillähän on kaupassa ihan siis varmasti Suomen kattavin asennustarvikevalikoima, ja tässäkin sama homma, me pyydetään aina, että kysykää meiltä. Me ollaan teitä varten täällä, kysyminen ei maksa mitään, me halutaan kertoa, mitä sä tarvit, kun sä teet jotain. Et ei tule sitä, että sä ostat ikkunatummennustarvikkeita yliteippaukseen, vaan sä saat just ne, mitä sä haluat, ja sä et maksa mistään turhaan, että sä et tarvitse tätä.
Ei ole kenenkään etu silloin. Ei ole. Että kyllä se niin kuin, me halutaan, että se homma onnistuu alusta loppuun asti. Ja hyvillä kamoilla on mukava tehdä, hyvillä asennustarvikkeilla on mukava tehdä. Ja sitä meillä on koulutuksia vielä. Milloin teillä on seuraavat? Sanotaan vaikka tästä vuosi eteenpäin, niin onko jotain sovittuja päivämääriä jo? No me ollaan pyritty siis silleen, että me tehdään koulutuksia, yleiskoulutuksia pari kertaa vuotta. No mistä näitä pystyy jättiin näitä? Niin kuin, no meidän verkkokaupasta kulutsetvinylys.fi. Eli sinne tulee myös ilmoitukset näistä? Joo, sinne voit kirjoittaa hakukenttä. Facebookin, tuleeko teille ilmoitukset? Meidän someissa sama homma, kulutsetvinylys.fi, Instagram ja Facebook, meidän päämediat, missä ollaan, niin sieltä löytyy kans ja YouTubesta löytyy myös esittelyvideoita koulutuksista. Mutta helpoiten saat itselle seurannan siitä, kun meet meidän verkkokauppaa, kirjoitat esimerkiksi hakukenttään koulutus, niin sieltä tulee suoraan. Sä voit jättää sinne ilmoituspyynnön heti, kun vapautuu päivä, eli me tiedetään, koska järjestetään, niin sulle tulee ensimmäisenä. Ja nämä koulutukset on aina loppuun myyty. Ne, siis niin paljon saataisiin pitää koulutusta kuin halutaan, mutta meillä tulee ympäri Suomea meidän asentamoita, meidän kouluttajia ja muuta, ne on aika raskaita päiviä. Et sen takia me ollaan pidetty ne siinä kahdessa vuodessa. Mutta ne on ollut tosi pidettyjä ja paljon kehuja saaneita. Ja suosittelen kyllä lähteä. Siellä oikeasti oppii kyllä. Mutta ihan tähän loppuun vielä, niin se, että sulla on niinku vahva usko tähän tuotteeseen. Joo. Ja sä innon lähdet niinku myymään tähän. Ja... Kyllä. Siis tuote on varmasti ihan viien tähän tuote, niin kuin näkyy papereissakin. Että on 5-star. Ja tekijät on isot ja tunnetut, täällä on ohjeita sitten vielä siihen tekemiseen, mutta ei siinä ole muuta kuin pistetään tavara kansalle esiin ja kaikki rupeaa teippaa omekaskin, niin sillä me päästään eteenpäin. Ei muuta kuin tutustumaan. Varmasti tykkäätte. Kiitoksia. Kiitos.